se peli, kun toi Pleikka Vitoinen niinku pyörittää sitä peliä niinku paremmin. Mutta pakko myönnettävä, että en oo hirveesti pelannut tätä peliä. Ja vaan sen takia, että mun mielestä se on ehkä vähän tylsä. Ehkä. Mikä on vähän silleen, että mä niinku hankin jonkun niinku 500 euron konsolin sen takia. Toki kyllä mä oon käyttänyt paljon pleikkaria. Mutta, tai siis tätä PS5. Mutta ne pelit, joita mä oon pelannut, niin ne on ollut aika sellaisia, niinku, että niitä ois voinut myös pelaa ihan hyvin myös tuolla PS4. Ja sinänsä harmittaa vielä, että tää peli ehkä ei oo ollut ihan niinku itselleni niin mieluisa. Tai jotenkin, että musta niinku tää peli on muuten kyllä ihan kiva, mutta mun mielestä jotenkin se tarina tässä pelissä on jotenkin aika tylsä, jotenkin aika niinku pettymys. Mutta joo, jotenkin aina niinku, tai silleen kun mä oon ite ehkä ollut just vähän semmonen Harry Potter-fani, kun tähän on niinku tän Harry Potter-maailmaan liittyvä tää maailma. Että tämähän niinku on täällä, tää on niinku Tylypahkaan niinku sijoittuu tää peli. Niin sinänsä vähän niinku kyllä pettymys jotenkin tää peli. Et jotenkin aina välillä kun ei oo pelannut vähän aikaa tää peliä, niin mä aina, tai silleen, että
katsoit tämän videon. No, jos sä oot nyt tähän asti varmaan katsonut tämän videon, niin toivottavasti nautit ja mä oon kyllä ajatellut, että mulla voisi tulla lisää näitä ASMR-videoita. Et tää on just ehkä vähän semmonen niinku testivideo. Mutta joo, toivottavasti nautit ja mahdollisesti